Musiikin merkeissä jatketaan edelleen, siirrämme musiikkityyliä hieman erilaiseen. Eli The Hip Hillbillies, rockibändi, näinkö teitä voi titulerata? Makkeus ja Kokkosen Janne, tervetuloa. Joo, kun kiitos. katsoo nimeä The Hip Hillbillies, jos ei tietäisi teitä yhtään, että minkä näköisiä olette, kuitenkin aika vähän näytätte rockabilly-ihmisiltä minun mielestä, ja nimestä saattaa tulla se mieleen. Mitä teidän musiikki on? Laaja käsite. Joo. Kyllä meillä kumminkin se pipappaluulla meininki siellä. Pipappaluulla meininkiä ehdottomasti. Gene Vincent, Crazy Kavan, kovimpia idoleita. Aha, no kun katsoo tässä voin näyttää tuonne, tämä lista tässä on kokonaisuudessaan heidän idoleitansa tai esikuvia. Siellä on Gene Vincentistä Dave Lindholmiin ja AC/DC ja Kiss ja Bon Jovi ja Iggy Pop ja mitä kaikkea on. Eikä siinä kaikki. Eikä siinä varmasti 3 pistettä vielä, eli musiikki on aika laaja-alaista. Kyllä. Niinhän se kai täytyy ollakin tänä päivänä. Hieman reggae-vaikutteita ja myös hieman countrya. Psykedelia, kaikkea mahdollista fiiliksen mukaan. Eikö ole tullut minkäänlaista tarvetta yrittää tiivistää? Se vaan on jokaiselle jotakin, sekö on periaate? No sekin, mutta loppujen lopuksi me soitetaan mitä meidän huvittaa. Ja mikä on itsestä mukavaa ja silleen. Mutta show-meininki. Mutta olette huomannut, että jengi tykkää ihan siis tavallaan just näin laajastakin, että ei tule sitä ongelmaa, että sinne tulee samalla niitä rockabilly-ihmisiä ja sitten tulee samalla jotain toisia ihmisiä. Kyllä nekin on digannut. Sitten siellä pistetään toisia turpaan siellä yleisössä, ei ole tämmöistä. Ei, me ollaan hyvällä sykkeellä, kukkaissykkeellä. Yleensä kaikki on digannut, vaikka on ehkä luullutkin, että me ollaan jotain rockabillyä, mutta... Aivan. On meillä kyllä sitäkin ohjelmista. Ohjelmista sitäkin. Se, mitä kannattaa mainita, on, että Kukkaiskulkue on nyt perjantaina, ja te olette siellä sitten vetämässä auton lavalla. Varmasti auton lavalla on ennenkin soitettu, mutta liikkuvassa autossa ei ilmeisesti ole soitettu. Joo, eikä vissiin Tampereella ainakaan, kai. Ei tuu mieleen. The Rolling Stones teki sen New Yorkissa joskus 70-luvun alussa. Niin, eli se täytyy... Sieltä me saatiin vähän inspis, se on pakko testata itsekin, että pysyykö siellä lavalla. Joo, se on kauan ollut suunnitelmassa jotain. Mites nyt on hirveästi suomalaiset bändit pärjää ympäriinsä ja semmoinen trendi tavallaan, hirveä noste on koko ajan bändeillä alla. Miten se ulottuu sitten tavallaan, kun mennään haaroissa tälleen? Te olette nyt ollut 3 vuotta kasassa suunnilleen ja 3 EP:tä takana, klubikeikkoja ympäri Suomea. Kuinka paljon se noste näkyy nyt niillä pienemmillä klubilla ja pienemmillä bändeillä, että onko yleisö enemmän nyt musiikin perää? Sanotaanko mun mielestä Suomessa on kyllä silleen, että pitää ensin hakea se suosio ulkomailta, niin sitten sä oot täällä jotain. Juu, sen esimerkkejä näkee paljon. Niin. No onko se niin, että kukaan ei ole profeetta omalla maalla? Vanha sanonta. Kyllä se vähän pitää paikkansa, ainakin mun mielestä. Niin, täytyy tehdä. Rock and roll, showtime. Niin. Yeah. Miten te olette henkeä ja vereen, kuten näistä esikuvista voi katsoa, niin nimenomaan rock and roll ihmisiä. Miten te seuraatte sitten nyt, kun Darude ja tamperelaisin muusikkovoimin Bomb Funk MCskin pärjää tuolla, sehän on kuitenkin aika koneellista poppia, niin miten se teidän katukuvaanne soveltuu tällainen konemusiikki? Joo, kyllä mä kelaan niidenkin meininkiä. Joo, ilman muuta ja hieno systeemi. Mahdollisuuksien mukaan myös sieltä haetaan nehän on kovia kaikille ideoita. Bändeille ulkomaille. Mun mielestä se on helvetin hienoa. Sitten yksi teillä, mikä on aika... Mä kelaan kaikenlaista musiikkia ihan laidasta laitaan. Ja se on varmaan aika välttämätöntä. On, totta kai. Olette myös, tuossa oli tuo Rock and Roll Baby Care Touri, jos annetaan näin suomalaisittain tour, niin se oli Satellite Kids ja VP Harmony ja Born Orphans mukana. Silloin tavattiin ennen sitä konserttia ja nyt voidaan sitten summata, että miten meni? Ainakin helvetin hauskaa oli. Kyllä, sanotaan, että Tampereella oli hyvä sukseen ja Helsingillä oli vähän yleisökatoa, mutta se saattoi vähän vaikuttaa, että se oli keskellä viikkoa, mutta what the heck, kiva siellä oli soittaa. Niin ja meininki oli bändien kanssa vanhoja tuttuja. Siis Tammelan bändeillä on helvetin hyvä yhteismeininki, kaikissa mielessä. Onko tammelaiset, kun ajatellaan, että puhutaan, on Pispala-soundi olemassa, kun noinhan kaikki hemmot asuvat tuossa Pispalassa nykyään. Ehkä se johtuu siitä, että kun tehdään levyjä ja saadaan sitä kyllä niitä rahaa, näkee niin välillä Tammelassa. Niin, varmaan joo, mutta sitten, että onko Tammela-soundi sitten ihan erilainen? En usko, että nyt meni vaikeaksi. Ei mene näin. Vielä voi siitä miettiä, että mitä te olette ihmisinä, kun ajatellaan, että jokaisella täytyy olla jotain tarjottavaa. Ja sä sanot, että teette sitä tätä näin, että kunhan on mahdollisimman hauskaa. Mietittekö te muuten, että minkälaisia teidän täytyy olla, jotta yleisö ottaa teidät tietynlaisena? Oletteko te ihan vaan oma itteni ja annatte homman mennä eteenpäin? En mä tiedä, kyllä mulla ainakin lavalla tulee aika luonnostaan tuo homma, kun mä en ole oikein mitään muuta ikinä tehnytkään kuin laulanut vaan. Silleen. Tässä ehdittiin jo keskustella siitä, kun on kurkku kipeä ja onko tämä syysflunssaa. Mitä teillä syksyllä on luvassa muuta kuin sitä syysflunssaa, jonka nyt tartutan teihin tässä? Kyllä ääni joikhaamalla kunnossa pysyy. Ai se on semmoinen vanha. Joo, se on sanonta ja Lapista niin 50-60. Joo.
Tuossa äsken Turkka Mali kertoi siitä, että Kari Tapio soitti ja kysyi, että minkä Rautavaaran kappaleen hän laulaisi Tapsan tahdella. Niin minkä te vetäisit, jos te menisitte Tapsan tahdeille? Minkä kappaleen? Ei tarvitse olla Rautavaaran kappale. Minkä kappaleen suomalaisen iskelmän haluaisitte esittää siellä omana versiona? Helismaan tahtiin. Helismaan tahtiin. Leijat ja tuuliviiri. Leijat. The Hip Hillbillies, kiitoksia oikein paljon ja erittäin hyvää loppukesän jatkoa syksyä ja nähdään sitten keikalla jälleen kerran. Joo, kiitos. Everybody ride on. Flower Weeks.